No niin, hyvää iltaa, hyvät katsojat, ja tervetuloa Projekti Boxin uusimpaan videoon, uusimpaan innovaatioon. Tänään tehdään Wings Burger. They say into your että mä pääsen tekemään tämän jakson siitä lähtien, kun mä aloin tekemään tätä mun showta. Ja sen takia me lähdetään liikkeelle juhlistamalla tätä hetkeä Whisky Sourilla. Ja jos sä ihmettelet, miksi mulla on Whisky Sour, mutta sulla ei, niin sä et ole vaan vielä tsekannut tuota reseptiä, mikä löytyy tästä alta. Cheers! The best. Alright. Lähdetään liikkeelle aineksista. Eli niin kuin nimi viittaa, Wings Burger sisältää Wings-kastiketta, jota meillä on tossa nyt tällä hetkellä Texas Pete 1 desi. Ja sen kanssa me pistetään 75 grammaa voita, jotta me saadaan se pahin tulisuus pois. Voita voi laittaa ihan oman maan mukaan. Jos tykkää tulisemmasta, niin laittaa vaan vähemmän voita. Jos tykkää miedommasta, niin lisää voita. Sen jälkeen meillä on aurajuustoa murustettuna tähän 150 grammaa, mikä me sekoitetaan kermaviilin kanssa. Ja siihen vähän sitruunaa perää, niin meillä on siinä aurajuustodippi, ihan niin kuin Wingsien kanssa. Sen jälkeen meillä on tässä 200 grammaa jauhelihaa, valmiiksi jauhettua, 20% rasvaa, niin kuin burgerissa pitää olla. Käydään näitä burgerin basickejä vähän myöhemmin läpi. Sitten meillä on ihan kaupasta ostetut patjat. Nämä on tällaiset kiiltävät patjat. Näitähän nyt on erilaisia, eri kokoisia, eri muotoisia, vähän eri makuisia. Mutta mun mielestä tähän burgeriin sopii tuo malli erittäin hyvin. Sitten 2 siivua oikeita cheddaria. Mä itse jätän mielellään ne sulatajuustopaskat pois ja keskityn oikeisiin juustoihin. Ja pitäähän meillä olla jotain kasvistakin tuon aurajuuston lisäksi. Eli meillä on 1 tomaatti. Ja sen lisäksi tietenkin suolat, pippurit, oliiviöljyt ja ihan vähän tulee majoneesia noihin patjoihin lopuksi. Ja sitten ei muuta kuin aletaan pistää reseptiä kokoon. Okei, eli aloitetaan tärkeimmästä, eli pihvistä. Meillä on tässä tosiaan 200 grammaa 20% naudan lihaa. 20% tarkoittaa siis sitä, että siinä on 20% rasvaa, 80% liininpää. Ja on todella tärkeää, että burgerilihassa on mieluiten minimissään se 20% sitä rasvaa. Se tekee sen mehukkuuden siihen, rasvaan makua. Ja jos se liha on liian liiniä, niin siitä burgerista ei vaan yksinkertaisesti voi saada hyvää. Ja samaan aikaan, koska tämä on aika rasvasta, niin tehdään se tässä heti ensimmäisenä, että saadaan se tuonne jääkaappiin viilenemään. Silloin se pitää paremmin muotonsa sen paistamisen aikana. Mä yleensä tykkään laittaa vähän leivinpaperia tuohon päälle, heittää nää lihat tuohon leivinpaperin päälle ja alkaa kevyillä liikkeellä muotoilee tätä pihviä tässä. Eli tarkoitus ei todellakaan murskata tätä ihan sellaiseksi kiinteäksi boltsiksi, vaan jättää sitä ilmaa tavallaan sinne, että se rasva ja ne kaikki nesteet pääsee liikkumaan siellä ja sen takia siitä tulee sitten mehukas. Apuna voi käyttää myös tällaista muottia tai joku leivontamuotti, mikä mulla on. Ja tämän avulla voi ikään kuin hankkia sitä muotoa tähän. Mutta kannattaa myös samalla katsoa se, että minkä kokoiset ne sun patjat on. Eli niin kuin tässä nähdään, nämä mun patjat on vähän liian isot tähän muottiin. Eli mulla pitäisi olla vähän isompi muotti, jotenka mä en voi tätä ihan käyttää 1:1. Mutta mä voin ottaa sen muodon tosta niin sanotusti. Ja sitten tehdä tästä vaan vähän isompi, mitä toi muotti oli. Niin meillä on aika hyvän kokoinen pihvi tässä. Ja on ehkä fiksua tehdä ihan pikkasen isompi pihvi, mitä se patja on, koska se kuitenkin vähän kutistuu siinä paistamisen aikana. Okei, eli nyt meillä on hyvän kokoinen pihvi, ja pistää siihen kevyt suola ja pippuri tässä vaiheessa päälle. Painellaan vähän se kääntö. Ja toiselle puolelle sama juttu. Ja sitten mitä mä itse tykkään tehdä, on jättää se tämmöisen leivinpaperin päälle. Tehdään vaan tästä oikein kokoinen muotti tälle. Heittää vastakappale tuohon päälle. Ja sen jälkeen nättinä pakettina jääkaappiin. Sitten voidaan siirtyä aurajuustodippiin. Eli otetaan kermaviili, aurajuusto ja 1 sitruuna. Sekoitetaan kaikki yhteen kuppiin. Sitruunasta ei tarvi ehkä ihan koko mehua, mutta otetaan vaikka tästä puolikkaasta jonkin verran. Sitten sekoitellaan. Okei, otetaan pieni makutesti tässä kohtaa. Todella hyvää. Mä olin valmistautunut laittaa vähän suolaa lisää, mutta ei todellakaan tarvii. Sitten vaan elmukelmuun ja jääkaappiin. Jos pihvi oli tämän burgerin tärkein osa, niin tää kastike tulee hyvänä kakkosena. Eli sitten tehdään itse wings sauce. Pistetään liesi tällaiselle medium lämmölle ja heitään sinne tää voi ensimmäisenä.
Jees, eli annetaan tää ihan rauhassa täällä sulaa tän voin. Sitten kun voi alkaa olla mukavasti sulanut, laitetaan lämpötilaa vähän alaspäin ja heitetään tää vinksikastike tänne. Wow, tää tuoksu alkaa tulla jo täältä läpi niin kuin tässä vaiheessa. Ja nyt me voidaan jättää tää vinksikastike tähän ihan pienelle lämmölle tekeytymään oikeastaan siksi aikaa, kun me aletaan valmistelemaan noita pihvejä. Jep, eli otetaan pihvit jääkaapista, tai siis pihvi. Tällä kertaa tehtiin vain yksi pihvi, 200 grammanen. Ja niin kuin näkyy, niin se on tommonen pari senttiä paksu. Tässä kohtaa pistetään pannu todella kuumalle alkuun. Eli saadaan se ihan smoking hotiksi niin sanotusti, että saadaan kunnon väripintaa. Siellä lämpenee meidän wingsi kastike. Nyt laitetaan myös tähän vähän lämpöä päälle, että saadaan nuo patjat sitten lämmitettyä lopuksi. Nyt alkaa näkyä vähän savua. Heitään vähän oliiviöljyä sinne. Ei muuta kuin pihvi perään. Nyt jos me halutaan, että se on vähän punertava sisältä, niin nyt on ehkä se aika kääntää. Ja kattokaa tää väriä. Eli todella hyvän näköinen väri. Tässä kohtaa heitetään juustot tuohon päälle. Tässä prosessissa kuuluu tulla savua, älkää pelästykö. Sillä välillä kun burgeri paistuu taustalla, valmistellaan nämä patjat. Eli heitetään vähän majoneesia molempiin. Levitetään veitsellä. Siellä tirisee meidän vinksisoossi, hyvältä näyttää. Siellä patjat on saanut tarvittavan värin. Jep, eli sit kun meillä on nää perusainekset koossa, eli toi dippi, toi pihvi, patjat, tomaatti, mikä vielä pitää leikata, ja totta kai wings sauce, niin sit voidaan alkaa rakentaa tää burgeri. Jep, eli otetaan tää tomaatti eka ja leikataan se. Eli käytetään 3 slicea. Ja homma lähtee liikkeelle sillä, että otetaan patjat, pistetään ihan aikana tänne pohjalle tää aurajuustokastiketta. Sen jälkeen ne tomaatit, 3 kappaletta. Ja sit tulee tää meidän jäätävä pihvi, joka on aika sopivan kokoinen just tähän. Sen jälkeen me kaadetaan ihan reippaasti tätä vinksisoossia tähän päälle niin, että se leviää tonne ihan joka puolelle. Ja sen lisäksi me heitetään tätä vinksisoossia vielä tämän patjan päälle, jonka päälle tulee vielä ripaus tätä aurajuustodippiä. Ja sitten se pistetään tuohon päälle. Sitten pistetään nämä loput vinksisoosit vielä tänne kuppiin, jonka voi antaa sille sun ystävälle, kuka on kasvissyöjä. Sitten halkaistaan se kahtia. Tsekatkaa toi. Todella mehukas. Pretty pink. Okei, mulla ei todellakaan enää kärsivällisyyttä odottaa yhtään kauempaa. Nyt mä haluan päästä käsiksi tähän biistiin. Tää tulee olemaan sottasta, niin kuin pitääkin. Jumala. Tää on aivan hands down yksi parhaista burgereista, mitä mä oon ikinä maistanut. Ja mä oon skidisti yllättynyt, että tällaisia samanlaisia reseptejä ei ole löytynyt. Mut nyt, jos tykkäät Wings-kastikkeesta, jos tykkäät Wingsseistä, niin tää on sulle. Tee tää resepti, täkää kaveri, kuka voisi tykätä sitä myös. Jaa, kommentoi, kerro, miten sinä onnistuit tässä reseptissä. Tämmösen vähän raskaamman ruoan kanssa mulla on tämmönen todella raikas Hanalei IPA. Kona Brewingilta. Minä jatkan nautiskelua. Suosittelen teillekin. Cheers!